helikoptery. Hyvä, mennään lähemmäksi. Tapetas tuo auto tosta. Tapoin. Oh-oh. Ammu äkkiä. Normitankki oli tossa kyllä. Wow. Mä yritän katsoa, että mistä päästä siihen. Se leikkää hyvin. Mä se menee tuolta. Kopteri eessä. Eiku ei ollutko, sori. Tuhoutuu. Hyvä. Vittu, noin. Miksi tää ei heatseekeri ota? Noin. Tippu skotter. Tuo on omat aat ja mun jättäjä alas mun persästä. Auto. D:llä tankki. Tässä nopeampi hiiri päällä. Äsken oli normi. Kopteri jossa. Kerro koko ajan missä se on, että heti kun mahdollista. Aamu no sitten. Jaa. Jetti.
huomasin. Tuossa mua kyllä nyt pelottaa. Tuossa näkyy äsken helikopterin varjo. No niin, mä saan hävittää. Hyvin tääkin lagaa taas. Lähde ilmaan tosta, pätkihävitys kyllä suicide vaan. Välillä tää vähän töksähtelee. No välillä vetää yhtä. Voi olla. Se välillä vaan yhtäkin ilmaa, sit tuli vaan suicide ihan suoraan siitä. Wow. Sitten baseista lähti kopteri. Mihin vittu mä kuolin? Lensi jatko tuolla vitu ylhäältä tulee committed suicide. Aika outo. Aika loppu. Auto, ammu vaan. Tossa joo, okei. Ihan täältä. Ja muista heti kun nähdään se, niin ammu koko sarja siihen ja mä vedän raketit sitten. Meillä on niiden baseissa. Be advised, enemy bird in the
vittu vaan disabloitu, saatanaa.